heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Frisbee Golfin Prodigy Pro Tourin kesän 2021 neljännen osakilpailun toisen kierroksen ensimmäistä videota. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on täällä mukana selostamassa tietenkin Rauli Rändi Savela. Yes, ja miten hienoa. Meillä on ensimmäistä kertaa varmaan koko Finlandin historiassa, että ei ole kuin pappoja puulissa. Tuollahan ei ole varmaan yhtään alle 20. Joo, ja pelkästään parrakkaita miehiä. Kyllä, parrakkaita miehiä. On mukava saada vähän uusia kasvoja myöskin videolle. Aiemmin Tero Jaatinen, Elias Vainikainen ja Jaakko Kankanen, heistä kukaan ei ole ollut ainakaan Disc Golf Finlandin selostettavina tai meidän kuvattavina, mutta sen sijaan tuttuja miehiä kyllä. Joo, erityisesti minä olen Teron kanssa pelannut monta kierrosta ja muutaman Leksankin kanssa. Elias ja Jaakko on minulle uusia kavereita ja mielenkiinnolla odotetaan, että minkälaista tulosta tulee. Kyllä. Ja tilannehan on tosiaan se, että Niklas Anttila on pelannut 10 alle ja meidän heitto on lähtenyt sitten 3 ja 4 heittoa heidän sitten kärjestä takana, mutta kuitenkin ihan niin kuin hyökkäyspaikalla. No kyllä, ihan tuossa on, tämä on vasta toinen kierros, muutama heitto väliin ja eipä siinä ole vielä mitään menetetty. Ja ykkösväylä, vaikka meillä oli aika hurja ensimmäinen kortti selostettavana, niin ei ollut kovin hurjan näköinen tämä ykkösväylä heiltä pelattuna. Katsotaan, miten papoilla menee. Joo, sanoisin, että varaa ainakin parantaa. No kyllä. Ensimmäisenä tuloksella 50, miinus 7, edustaa Joen liitokiekkoa Tero Jaatinen. Jaatis Tero, oikein tyylikkänä ja aina hyvän tuulisena. Kyllä, minä olen tosiaan monta kertaa pelannut ja harvemmin näkee miehen ilmahymyä. Kyllä, mutta harmisesti pikkusen liikaa hyssää tuossa avauksessa. En tiedä, tuopi saattaa kyllä hymy hyytyä tuossa. Toisena heittovuoroon suoraan auto. Tuloksella joo. 50, miinus vähän 7, edustaa Vuorelan Veikkoja, Elias Vainikainen. Sitten savolaista osaamista tässä heittuessa, paikallinen Elias Vainikainen ja ensimmäinen kierros miinus 7 on aika paljon oma reitingin ylit. Joo, mäkin katsoin, mikä pisti silmään, että Eliaksella oli 938, jos on ihan väärin muista reitingi, mikä on aika monta pistettä jäljessä näitä ihan kärkiheittäjiä, niin siihen nähden niin huikea tulos. Kyllä, pelasi kuitenkin monta heittoa, vaikkapa ja Väinö Mäkelä. Kolmantena heittovuoron tuloksella 50, miinus 7, edustaa Fore Turkua, Jaakko Kankare. Ja tämän heittuen rannikkolainen on sitten Jaakko Kankare, eli Turusta, samalla tavalla kuin Severi Saviniemi tuossa ensimmäisellä kierroksella meidän heittuen jäsennä. Ja Jaakolla pikkusen kääntää liikaa yliettömän heitto. Aika pehmeän näköinen veto kuitenkin. Joo, minun mielestä oli hirmu hienon näköinen heitto, että olisiko siinä ollut ja neljäntenä heittovuoroon tuloksella 51, miinus 6, edustaa Nummela Frisbee-seuraa sekä Team Discmaniaa Leo Piironen. Ja jos ensimmäisellä kierroksella meillä entistä Suomen mestarin paikkaa piti siellä Oskari Wikström, niin tällä kertaa meillä on sitten Leo Piironen. Joo, ja Leksan peliähän on aina mukava kahtoa, että ne harvemmin näkee tuota Leolta koskaan mitään semmoista yliampuvaa, että aina pelaa fiksun näköistä golfia. Ja todella hieno tekniikka. Kyllä. Tekniikka on niinku viimeisen päällä. Kyllä, ja kato miten hieno avaus. Aivan keskelle väylää ja just tuohon mihinkä se oikeastaan haluakin. Joo, ei minkäänlaista yliyrittämistä, että se oli vaan keskelle väylää ja sitten seuraava heitto. Teron kolmosheitto lähtee tosiaan rangaistuksen kerran tuolta autirajalta ja voi ei. Ai. Mitta ihan täydellinen, mutta pikkusen liikaa vasemmalle ja siitä tulee lisää rankkua nyt sitten. Hyvin haastava paikka on Jaakolla. Joo, pitää tuo pihlaja kiertää tuollaisen Anheuser heitolla, mutta onpa ihan törkeen nätti heitto. Siis vau, mahtava heitto oli, mahtava heitto. Todella upea. Sitten. Sitten Eliaksella lähtee kyllä aivan liikaa vasemmalle. Olisikohan irronnut kädestä vähän liian aikaisin? Pahaa mennä sanomaan, mutta se ei ole autissa kuitenkaan. Joten pelissä, joo. Ollaan ihan niin kuin pahimmat vältetty kuitenkin. Ja nyt päästään Leon lähestymisheittoon. Nyt varmaan Leo hakeekin sieltä oikean autin ylite tuommoista perushysseä. Ja tarkoitus on saada se osumaan tuohon maahan ennen koria, mutta ehkä vähän pidemmällekin olisi voinut heittää. Kyllä. Mä tiedän, olisiko siinä sitten tuo pieni hiekkakyntti tuolla jännittänyt, ettei sinne halua heittää, niin vähän otti tehoa pois.
kuitenkin ringissä, joka on silloin jo onnistunut lähestyminen. Kyllä. Elias palasi vaan korin alle siitä. Tuolla oli matka, oli kuitenkin hyvin paljon. Ja Leo puttaamassa nyt siis birdie. Hyvin vaivattoman näköinen putti. Kyllä, ja siis mitäpä tuossa. Aivan oppikirjaväylä. Kyllä. Hienosti pelattu Leolta. Myös Jaakolla on lyhyt birdie putti tässä tarjolla. Jaakon kakkosheitto oli kyllä niin upea, että ansaitseekin tämän birdie. Kyllä, siis tosi hieno. Tosi hieno oli se kakkosheitto ja kyllä sillä pitää aina saada sitten palkinto siitä. Ja Tero joutuu puttamaan bogia tuolta hiekkalaatikosta. Niin, ja Terolla oli kolme heittoa tällä väylällä. Niin, kolme heittoa ja vitonen merkattu. Kyllä. Todella harmillinen aloitus Terolle. Mutta olen täysin vakuuttunut siitä, että tullaan näkemään Terolta vielä monta birdiä tässä. Kyllä. Ja Eliakselle paari, ei mitään sen pahempaa. Ja ihan kelvollisesti ykkösväylä suoritettu kamerapaineiden alla. Kyllä, ja paremmin kuin eilen meidän superstarat. Kyllä. Väylä 2. Ja taisin katsoa tilastoista, että tämä oli radan vaikeampia väyliä. Se on minun, siis onhan tämä haastava väylä, vaikka onkin lyhyt. Mutta että vaikeimpia on kyllä minulle yllätys. Joo, 3,3 oli keskiarvo ja 17 helpoin, eli toiseksi vaikein. Joo. Katsotaan, miten lähtee meidän korttista. Ja taas rysty. Joo. Tämähän aina yllättää Raulin, mutta... No tuo nyt on tuo hyvä heitto. Joo, no siis sitten ihan... siihen jäi semmoinen 11-12 metriä putattava. No pitkä putti jää siihen. Niin siinä sen kummempaa. Ja sitten nyt on upea hyvä korkeus. Upea heitotekniikan Leo Pirn näyttää. Ja au. Ei oo totta. Se oli aivan pikkusen liian lyhyt. Siis noin makea heitto ja autti. Se oli liian pehmeä. Oli liian pehmeä, kyllä. Myös Elias... Tero... Anteeksi, Elias, joo, Elias heittää sieltä aivan liikaa antsaa ja se sinne vasemmalle auttien päätyy. Ja nyt sitten... Katsotaan, Terolla on kanssa kyllä erittäin hyvä kämmenheitto. Katsotaan, löytyykö pehmeyttä. Näyttäisi löytyvä. On kyllä todella upea. Hieno ja siihen heitto. Korin viereen. Mahtava heitto. Ja Teron heitossa jotenkin tuo tuommoinen vaivattomuus näkyy myöskin siinä, että tosi nopeasti pelasi. Joo, eipä siinä. Astelin vaan tiille ja tosta noin vaan. Ehkä se pelastaa. Tuommoisena lähärinä vähän, mitä tää onkin. Niin. Alamäkeen pikkusen. Laitetaan vaan kevyt vippi. Elias pelasi autirajalta korille. Sillä on nostobogi tarjolla ja Jaakolla tosi pitkä birdie putti. Oho! Hei! Olipa hieno. Mä kahtelin jo lintuja taivaalta, että tässä on vaan tämmönen layuppi. Olipa makea putti. Mutta lintuja tuli koriin. No birdie. Kyllä tuli. Kato. Tuommoinen oikein rehellinen heittospin putti, nokka ylös. Ja het niin pehmeästi tipahti tuonne koriin. Joo, tähätään kori oikealle puolelle ja luotetaan se, että se feidi tuo sen sinne ketjuihin sitten. Aivan mahtava. Aivan todella mahtava. Upea aloitus muuten Jaakolla. Kyllä. Leolla paari putti nyt sitten tästä autirajalta. Ai, ai, se oli ai. 5 senttiä liian lyhyt. Ihan sama kuin Leo avauskin. Että. Joo. Tosi pehmeä, hyvän näköinen heitto, mutta ei vaan riitä. Joo. Ja Terolle todella maukas birdie. No joo. No siinä otettiin keskiarvo 3 tälle väylälle. Joo, se on kyllä. Kakkosia ja nelosia. Väylän vaikeus. Nyt sitten ehkä tässä tuli perustellut oikeastaan. No ihan perustellusti näköjään. Ja väylä 3. Vaikka voisi kuvitella, että olisi... Ehkä jopa radan helpoimpia väyliä, kun tää on vaan tuommoinen fairway driveri rysty, niin eipä oo. Väylä 3. Tämä on aika kivaa heittää minun mielestä. On. Oikeakätisille. Oikeakätisille, joo. Vasuurille tämä on vähän haastavampi. Joo, varmasti paljonkin haastavampi. Tämä on kyllä, jos joku on niin kuin oikea käden rystyheittäjälle väylä, niin tämä on just semmoinen. Näille kaikille pelaajille, mitkä Pro Tourilla pelaa 126 metriä pieneen alamäkeen, niin on täysin saavutettavissa.
Joo, tää on mukava semmonen, millähän nimellä tätä nyt sitten kutsuisi tätä väylää. Form check, että lähteekö se semmonen pehmeästi tuonne kontrolloitu heitto. Ainakin Jaakolla lähti. Jaakolla lähti aivan mahtavasti. Näyttää jotenkin tosi semmonen niin kuin lähäriheitto vaan, tommonen vaivattoman näköinen vippasu. Kyllä, ja siihen tässä pyritäänkin, että niin kun siinä on alamäkeä, niin se kiekko kyllä tekee työtä. Aika leveä on Tero. Tero lähtee tosi ulkoa hakemaan tässä, ja katsotaan, jaksaako se kiivetä tuonne rinkiin asti. Aivan ei. Eli tuossa nurmessa näkyy tosiaan sinisellä tuommoinen rinkula tuon korin ympäri, ja se merkkaa sitä, että siitä on 10 metriä matkaa korille sitten. Auttaa meitä katsojakin tässä sitten visualisoimaan. Ja tietenkin siellä on myöskin semmoinen pieni sääntöapu siinä myöskin, eli yliastumisputtia tai askelputtia sapi tai hyppyputtia saa tehdä sitten vaan sen ringin ulkopuolelta. Kyllä. Ja Leksa nippanappa pelissä putille. No taas oli vähän liian pehmeä. Joo, ja no semmosia nyt on ollut oikeastaan nuo, että eikä puhuta kuin ihan muutamasta metristä. Tää on kanssa aivan liian leveä. Joo, se oli ehkä vähän tuommoinen suorempi, kovempi heitto, joka ei ole ehkä ihan ideaali tälle väylälle, mutta ollaan putilla. Joo, ja tuosta ylämäkeen putatessa on kuitenkin se, että sinne uskaltaa antaa vähän enemmän paukkua sitten. Ja myöskin pitääkin antaa. Ja varsin hyvä haku. Ei ollut hullumpi ollenkaan. Oli siinä kuitenkin 15. 15 varmaan. Terolla on joku 11 metriä tässä. Ja eikä aivan. Valitettavasti mentiin kokonaan korista ohi. Ja joo, siellä pelissä ollaan nippanappa ja sieltähän saa metrin verran tuosta autin rajalta ottaa itselleen tilaa, koska autista ei saa heittää. Oi, oi. Ai vitsi. Samanlainen kuin kakkosväylällä. Joo, hyvä paikka, mutta aivan ei pystynyt materialisoimaan sitä. Lähteekö Jaakko keulimaan? Kyllä. Kyllä. Ja aika tuommoinen itsevarma putti. Oli kyllä, kyllä. Ylös ketjuihin ja upea aloitus, 3-3. Joo, kyllä minä olen tykännyt nyt tästä Jaakon pelistä kovasti, että ne. Ei minkäänlaista yliyrittämistä, hyvin rauhallista tekemistä. Ja Tarokin sai kolmannen värinsä kortti jo tässä. Joo. Ei varmaan tuota niin tarvita kuin tuota yhtä väriä, mitä jahataan siellä. Kyllä. Ja Eliaksella pikkusen vaikeampi alku tässä nyt, eli yksi päälle kolmen väylän jälkeen. Mutta homma ei tästä varsinaisesti helpotukaan. Nimittäin nelosväylä on tällä hetkellä näissä kisoissa radan vaikein väylä. Joo, se tosiaan kun tästä tehtiin, tähän ennen oli siis par 4. Joka mielenkiintoista olisi muuten nähdä ne statsit, että kuinka vaikeana tämä pelasi silloin par 4:sena, mutta niin veikkaan, että ei varmastikaan radan vaikeimpana väylä. Ei varmasti. Tähän oli verrattain saatavilla myöskin jopa Eaglet sitten. Eli tässä itse asiassa meidän drone-kuva on viime vuodelta, jolloin korin paikka oli täällä ja tämä oli Parnella, mutta nyt se on noin 30 metriä lähempänä ja tuommoisen nyppylän päällä sitten se kori. Joo, se on väylä vasemmalla puolella. Siis, ja vielä sokkoheitto. Tämä on todella haastava väylä ja vielä se korin sijoitus tekee siitä puttaamisesta erittäin haastavaa. Onko Jaakolla vähän leveä? Liian leveä kyllä ja eikä ole tarpeeksi Anheiseriakaan. Ja nyt ollaan kyllä hankalassa paikassa. Tuolta on vielä aika pitkä matka korille ja siellä on vaikeita louhikkoa jaloille ja sitten vielä puita tarjolla kiekolle. Tero pelaa paljon parempaa linjaa ja sinne ringin reunalle. Ringin reunalle ihan oli kelpo heitto. Hurja putti jäljellä, mutta joka tapauksessa putti. Leksulla näyttää tosi hyvältä. Joo, nyt kun pikkusen kiekko vielä vakauttaisi tämän sinne, ja niinhän se tekee, niin äärimmäisen hyvä heitto. Todella hyvä. Mahtava heitto. Ja Elias on päättänyt laittaa aurinkosit päähän, että jos nyt rupeaisi tuo tuloskorttikin häikäisemään, ja kyllähän tämä näyttää todella hyvältä. Joo. Pikkusen lyhyeksi jää, mutta kuitenkin vielä birdie on saatavilla tuossa. On saatavilla, se on. Se vaatii tuota niitä isoja kiviä. Isosta kivistä puheen ollen, Jaakolla on todellakin haastava paikka täällä, mutta erinomaisesti pystyy pelaamaan itsensä pois tuolta metsikosta. Joo, se vielä kuulosti, että jonkun kopsun kautta tuli. Joo. Hieman onneakin mukana.
lähtikö hakemaan? Ei, ei, ei sentään. Pelaa fiksusti tuohon korin viereen, otetaan se paari siitä, mikä se on saatavissa. Ja Tero on myöskin samaan tavalla. Tässä oli tosiaan keskiarvo 3,4 joo. näissä kisoissa. En ihmettele ollenkaan, että hyvin haastava heitto. Minun mielestäni loistava muutos tälle radalle. Ja sitten siitä lähellä ollaan, mutta kyllä tuo vähän jännittää. Siitä Lexalle, niin jos pistetään kovasti ohi, niin puttiralli. Mutta Lex Highlight. Hyvä. Hieno saadaan nyt Leoltakin pari epäonnisten putin jälkeen, niin nyt sitten onnistuminen tuohon. Varmaan tekee itsetunnolle hyvää. Kyllä. Ja sieltä muille paarit korttiin sitten. Ja niin, Jaakko joutui ottamaan pokiin, kyllä. Ihan oikein meni. Ja näin ollen siirrytään sitten väylälle 5. Ja väylällä 5 on kanssa tehty pieniä muutoksia viime vuodesta. Eli tässäkin on parrella muutettu par kolmoseksi. Joo, ja jälleen kerran kyllä niin on Kuopio ukot siellä, niin minun mielestä tehnyt hyviä ratkaisuja. Joo, kyllä tämä nyt palvelee enemmän tätä Pro Tour-ajattelua. Joo, että ei ole ihan niitä semmosia. Vippaanpa ihan samaa minkä kiekon tuohon keskelle ja sitten puttaan korille ja birdi pois. Eli tässäkin dronekuva on tosiaan meillä viime vuodesta. Nyt sitten tosiaan kori on tässäkin se 30 metriä lähempänä. Eli vaativa par kolmonen. Ja tilastoissakin kolmanneksi vaikea. Joo. Lexa lähtee yrittämään erittäin kovaa kämmenheittoa. Se valitettavasti epäonnistuu. Niin, metrejähän siihen tuli, mutta se on vaan siellä autissa. Joo, tuohon pitää, siis kyllähän tuohon pitää uskaltaa heittää, jos korille haluaa, pitää uskaltaa heittää todella kovaa ja varmaan tuonne ei-sisäkaareen. Siinä Tero pelasi tosiaan tuommoiselta Heiser Flip-tyylistä kämmenheittoa tuosta sisäkaarten puolta, mutta ei näyttänyt kyllä pyrkivän korillekaan. Ei näyttänyt ollenkaan siltä. Samaa vähän Eliaksen heitto näyttää tämmöiseltä. Tämä on hyvä heitto. Sijoitukselta ja oikein hyvä semmonen. Siinä on, ei jää pitkästi korille. Mielenkiintoista nähdä, että lähteekö Jaakko yrittämään. Korkea on linja. Jos kiekossa liitoa riittää, niin tämähän voi olla oikeinkin hyvä. Ja onhan se. Makea heitto. Todella hyvä, paras, helpostikin paras tästä heittoista. Kyllä. Tai niin kuin joku sanoisi, että heittämällä paras. Joo, sieltä vaan. Vähän lähestyminen jäi lyhyeksi siinä Terolla. Ei varmasti ollut tyytyväinen tuo. Olisiko se tuo kumpu tuossa, katoa, että kun ei näe korin jalkaa välttämättä, joo, niin se on vaikea arvioida sieltä. Leolle ei selkeästikään ollut vaikeaa hahmottaa lähestymisheittoa ja laittoa aivan tuohon korin alle. Ja sieltä sitten kyllä. Myöskin sitten muut, ja nyt sitten nähdään, että miltä Jaakon birdie-paikka näyttää. Kovalla itseluottamuksella puttaa ylös, mutta nyt pikkusen liiankin ylös. Joo, siis no joka tapauksessa oli minun mielestä oikein hyvä putti. Kyllä. Myös tämä oli oikein hyvä putti. Joo. Terolle paari siitä. Samoin näytös tuleva Eliakselle ja Jaakolle, ja Leon sitten luultavasti joutuu bokiin tyytymään tässä. Joo, sieltä ei kyllä mikään ihme, että tälle väylälle ei tule birdejä nähty, mutta 3 paaria, 1 boki, valitettava boki kyllä oli, että ne ei ehkä mennyt Lexalla niin kuin ajateltiin. Mutta ei varmastikaan. Joo, kukapa se ajattelee auttiin heittävänsä. Joo, kyllä se pitää paikkansa, Arttu. Sitten tässä pieni kävely parkkipaikan halki väylälle 6. Nyt mennään tänne varsinaisesti laskettelukeskuksen puolelle sitten. Joo, ja nämä on aika mukava pätkä tässä näitä tämmöisiä. Onko tässä nyt useampi
melko lyhyt väylä. Kyllä. Mutta kaikki on semmoisia tuulisia olosuhteita ja erikoisia rinteitä tarjolla. Että ne on ihan mielenkiintoisia heittoja. Myös visuaalisesti hirvittävän kauniita. Joo, se on totta. Ja Tero pääsee avaamaan ensimmäisenä ja aavistuksen liikaa hyssää ja tuonne korin vasemmalle puolelle päätyy, mutta sieltä pääsee yrittämään puttia. Joo. Hidasta kiekkoa, nopeuskontrolli on tämän juttu. Eliaksella tottella jopa midari, millä heittää tässä, ja tässä oli kyllä oikein hyvä heitto. Mahto, ja siinä jää 6 metriä putattavaa. Kyllä, hyvin suoritettu heitto. Sitten Jaakko. Luulen, että Jaakolla taittaa olla ihan, näyttäisi vähän putterilta jopa toi kiekko. Leveä linja, onkohan vähän liiankin, liikaa hyssää siinä. Ja, mutta mitta oli hyvä. Mitta oli hyvä. Siinä on pelottava putti tarjolla. Ja viimeisenä heittovuorossa Leo Piironen. Ja Leo hakee tuolta selkeästi ulompaa. Ja nyt meni kyllä niin ulos, että sinne tuli nuo puut sitten oikealla puolella peliä. Se kyllä vie birdin pois kokonaan kortissa tällä kohdalla. Joo, kato minkä löytyy. Kiva. Oli korisu. Oho, tässä on muuta lisää. Ei kun piikkilankaa. Rakkautta ja piikkilankaa. Rakkautta ja piikkilankaa. Joo, se onkin hyvä, että niitä sieltä löytyy, niin saadaan pois kerättyä sitten. Ja näytös olevan Discmania taktikki kädessä. Aika pehmeä lähestyminen. Se oli kyllä riittävän pehmeä. Joo. Tero taitaa pelata vaan korin alle tuosta. Oli fiksu. Fiksutti pelattu 4 paaria putkeen. Kiitos, kiitos. Ja sitten Jaakon birdiputti. Matka on tuommoinen 9-8 metriä. Joo, Jaakolla on ollut niin hyvä putti, että ne... Oi, ai, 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 ai. Että toivottavasti saa tuon paariputinkin sisään. Että toivottavasti saa tämän paariputinkin sisään, joo. Joo, tosiaan tuohon suuntaan putatessani se takana oleva alamäki tulee kyllä helposti peliin, mutta... Oi, että. Voi ei. Tuo oli siis hyvä putti. Minä pelkäsin, että niin olisiko siinä vähän itsevarmuus syönyt, kun paino tuommoisen ohi, mutta... Eikä saanut Eliaskaan siitä birdia nyt itselleen. Mutta näyttää vielä ihan varman näköiseltä toiminnalta tuo Jaakollakin, vaikka onkin tullut pari valitettavaa pogia tuossa. Kyllä. Silti kuitenkin tässä heittuessa kärjessä toiselta kierrokselta. Joo, ei tämäkään kortti meille vielä on toistaiseksi semmoista pirkkoilottelua, mitä Puijolla on yleensä nähty. Niin, Jaakko aloitti toki hyvin näyttävästi, mutta selkeä on pikkusen haasteitakin löytynyt. Joo, tässä on nämä pienet muutokset on selkeästi tehnyt parille väylylle muutoksia, niin on tullut aika paljonkin eroja nähtyä nyt sitten. Kyllä. Väylä 7 on hyvin jyrkkä alamäkeen pelattava, todella semmoista niin kuin herkkää pituuskontrollia vaativa heittoja. Tähän on kisossa jopa yksi holarikin tullut. Ajaa, sen on pakko ollut olla vähän epäonnistunut heitto, että hulluhan tuohon lähtee tuommoisella niin kuin holarikorkeudella heittämään. Niin, se on joko korissa tai autissa sillä. Joo. Terolta aivan mielettömän hyvän näköinen kämmenheitto siihen. Jännitti vähän eilin. Joo, siinä pitää vaan rohkeasti pitää painaa tuonne autin päälle ja antaa vähän niin kuin kiekko itsestään tulla sinne korille. Että. On muuten tosi nätisti väritty kiekko. Joo. Toimii kameralle. Oliko se Amerikan lippu? Jotakin semmoista. Jotakin semmoista. Ainakin samoja värejä. Ja sitten Elias lähtee hakemaan tämmöistä perinteisempää rystylinjaa tässä. Ja tuo näytti kanssa todella hyvältä. Aika erikoisesti se sinne pomppi, että vähän kuin olisi leipiä heittänyt. Eikö oo? Mutta näin se kannattaa tähän lähestyäkin. Elikkä... No kato. Nuolee tuota nurmikkoa. Kyllä. Aivan fantastinen. Aika hurja heitto. Sitten Leo, jolla tosiaan tänään ollaan jo nähty valtava määrä pehmeitä heittoja. Ja pehmeitä valitaan tässäkin. Tämä on, joo. Liian ulkoa. Ei, kyllä minä sanoisin, että Leksa heitti linjaan se oikein hyvin, mutta
toisin kuin Terolla minun mielestä oli nopea kiekko, ja heittikö Leksa tällä taktikilla? Saattopa hyvin olla, joo. Niin, olisiko ollut enemmän semmoinen nopean kiekon linja, mihin laitettiin? Aivan. Jaakolla sen sijaan oli aivan liian pehmeä heitto sinne, olisi pitänyt vähän enemmän paukkua laittaa tuohon, jotta olisi päässyt tuonne korin lähettyville. Mutta jää aika paljon lähestyttävää. Sehän ei haittaa, jos tuosta puttaa sisään, niin sillä väliin. No se on toki totta. Ei kyllä nyt tällä. Ei ollut kyllä haluja. Ei ollut haluja, yllättäen. Joo, enkä voi oikein moittiakaan. Leolla on hyvin kuumottava putti tässä. Alamäkeen, jos korista menet ohi, niin sitten se on automaattisesti autissa. Mutta jos laitat ketjuihin ja koriin, niin se on muuten pöydikortti ja kädet ylös ja nimilehteen. Kyllä, siinä oli jäätä suonissa. Siinä entinen Suomen mestari näytti, että miten niitä mestaruuksia voitetaan. Kyllä, ne on tuommoiset, ne on ne pienet hetket, mitkä ratkaisee, ja tuossa oli yksi niistä. Jaakolle paari ja sitten Eliakselle ja Terolle voin muodolliset nostot jäljellä. Birdie. Eliaksellekin ensimmäinen birdie nyt tälle kierrokselle. Joo, ja mitäpä tuosta nyt valittamaan, että on siellä se yksi bogi, mutta paaria nakuutettu ja mitä ei ole vielä voitettu, mutta ei myöskään menetetty. Kyllä. Ja sitten onkin siirtymä väylälle numero 8 ja tämä on toinen näistä etuisin sokkoväylistä, jossa tosiaan Tiile ei korja näe. Ja tämä on aika mielenkiintoinen, että tämä varmaan pelaisi yhtä haastavana, vaikka tuon korin näkisikin. Totta. Että niin kun se on tuommoisen kummun päällä, niin se nopeuskontrolli tässä on tosi haastava. Nyt kun se on sokkona, niin se on erittäin haastava. Kyllä. Että vaikea mennä ikinä sanomaan, että onnistuko heitto vai ei. Ja Terolla on tuo samainen kiekko kädessä kuin äskeiselläkin väylällä. Viittaneen siihen, että on varmaan tosiaan fairway driveri ehkä jopa kyseessä. Ja pikkusen liikaa sisälle ja nyt ollaankin sitten pelissä kuitenkin, mutta tosi vaikeassa paikassa olla metsässä. Joo, minä en uskalla enää mitään sanoa, kun siellä oli jo yhden hatun syöminen, oli tosi raskasta. Niin. Ai, ai, ai. Tämä ihan hyvin voi kuule Arttu olla pelissä, jos eilisestä jotain. Ei tämä voi olla pelissä. Ei voi olla pelissä. Joo, tämä on syvällä ysiväylällä. Se on vaikea on tuo nopeus hallita tuohon, kun sokkona pitää heittää. Aika kova heitto lähtee Leksaltakin. Joo, mutta tässä näyttäisi olevan niin kuin tuo pituushallussa hyvin. Tässä on korin mitalle, mutta sinne jäi tuommoinen 10 metrin putti. Joo, kuumattavia putteja on tarjolla. Että sitähän täällä puijolla on paljon näissä rinteissä. Ja viimeisenä heittovuorossa Jaakko Kankare. Nyt on ainakin korkea, että se voisi piikittää siihen. Ja aika leveä, mutta erittäin hyvä. Paras joo, näistä. Paras näistä. Se on hyvä, kun pääsee näkemään muiden heitot ensin. Saa sitten fiilistettyä sieltä. Jaakolla on paarin pelastusta ja korin juure. Joo, aivan ei onnistunut. Ihan kelpo yritys, mutta pikkusen kovempaa sitten vaan tarjota. Olisikohan Leo syttynyt edelliseltä väyliltä? Ai. Niin lähellä. Vähän kutitteli, mutta ei valitettavasti. Leolla on nyt useampi tuommoinen putti ollut, että on niinku laitteessa asuttu hyvin, mutta aivan ei ole jäänyt. Ja tämä oli Terolle toinen oli kori ohiputti. Nuo on kaikista pahimpia. Ne joka kerta ne nakertaa vähän sitä itseluottamusta tuohon puttaamiseen. Että joo, ja varsinkin kun täällä puijolla nuo koripaikat on semmoisessa, että jos kokonaan puttaat laitteesta ohi, niin sieltä voi tulla kamalia tuloksia sitten. Kyllä. Terolle ei onneksi kovin kauas päässyt tuo kiekko tuosta karkaamaan, mutta olisi voinut. Ja tosi hyvällä vauhdilla pistää kyllä tuon paluuputin sisään. Joo. Vaan kyllä vieläkin naurattaa. Naurattaa vieläkin. Se on tuo Tero on tuommoinen iloinen karjalainen. Melekonen ukko. Eliakselle tosiaan valittava boki ja Leolle paar. Ei saatu yhtään birdia, vaikka paikkoja oli kyllä. Olihan siinä paikkoja, mutta no, tässä se nähdään. Ja varmasti vaikuttaa nuo tuuletkin, mitkä sieltä rinteistä aina puhaltelee. Niin. Onko tämä se koira siitä Mask-elokuvasta?
Niin voi olla juuri. Joo. Mikä se on? Eläkepäivää viettää tuolla Savossa. Joo. Milo. Oliko Milo? Taisi olla Milo. Kyllä. Kyllä. Ja jos Jonne tai Veitit ei muista, niin kannattaa katsoa 90-luvun hienoimpia elokuvia. Jim Carreyn Mask. Joo, kyllä. Se oli muuten oikeasti tosi hyvä leffa. Kyllä. Väylä 9, etu 9, viimeinen väylä. Ja sinä sanoit, että tämä on pakko heittää kämmenellä. Minä sanoin, että tämä on ihana heittää rystyllä. No, idea on kuitenkin, että pitää tuosta puuaukosta päästä läpi. Tai vaikka tuoltakin puolelta. Vaikka tuolta aukosta. Ja Tero pelaa sen nyt sitten kuitenkin tuohon ihan väylälle, tosi joo, pitkälle putille, ja luulenpa, että Tero pelaa tuosta vaan korjalle. Joo. Tai kyllä siellä vaan kaikki muutkin, niin kämmenen tähän valitsee. Ai että, miten lähti pehmeästi. Onko siinä tarpeeksi minta? Taas katso, että pikkusen liian pehmeä. Vähän enemmän pitäisi olla, sille olla semmoinen 4% enemmän niin kuin joka heittoon. Niin. Joo, sitä olisi pitänyt aamupuurolla napata yksi näkkileipä siihen kaveriksi. Siitä mentiin kanssa hyvin tiukasti tuosta Mando ohite ja sinne kanssa. Samoille paikoille. Pitkälle putille. Leolahan olisi tosiaan, niin jos oltaisiin se 4% saatu, niin aika huikea kierros. Olisi varmaan 9 pöydiä. Aika huikea kierros olisi. Että hyvin pienestä tämä laji joskus on kiinni. Joo. Kaikki pääsi Mandon läpi. Ja Elias heitti tosi korkea heiton ja siinä on se riski, että se feidaa tuonne autin puolelle ja siellä päästä olla. Ei joku kaksi kiekon mittaa tuossa autissa, eli 40 senttiä, ja sehän riittää oikein hyvinkin. Ei haittaa. Tuo on se pahin mahdollinen, kun pelaat niinku safetyä tuohon korjalle, ja sitten kiekko päättää, että nostetaanpa pystyyn ja lähdetään rollaamaan. Joo, se on justi, että osut ihan vähän siihen alatolppaan, ja se lähtee siitä kyllä. Se, ja sitten tiedätkö, niin jos siihen korin katolle, kun heität, siellä on semmoinen hyppyri. Joo. Ne on ne, mitkä minua ärsyttää ihan yli kaiken. Jaakko puttamassa birdiä ja aivan ei sekään riittänyt. Katsotaan nyt, saako Leo tämän putin sisään. 2% lisää riittäisi tällä kertaa. On semmoinen matka. Come on, Leo. Ai. Taas vähän pehmeä. Siis nuo on koko ajan niin lähellä, että niinku vaikea tuossa lähteä justiin muuttamaan. Niinpä. Ja näin päästin tilanteeseen, että etuisi on pelattu Eliakselle valittava bogi lopetus tähän nyt sitten, kun menit just kehuskelemaan tuossa 7. väylän jälkeen, että vielä ei ole mitään vahinkoa päässyt tapahtumaan, niin sittenpä sitä rupesi tulemaan pikkusen. No niinhän sitä pääsi käymään. Elikkä nyt kun on 27 väylä, että kisaa pelattu, niin Tero on Jaakon kanssa 8 alle tuloksessa jaetulla 6. sijalla ja Leo siinä yhtä heittoa huonompana 10. sijalla. Elias on tipahtunut tosiaan pikkusen vauhdista pois ja on nyt sitten tuolla jaetulla 20. sijalla. Mutta takaisillä on vielä paljon birdejä saamatta. Joo, ja jos nyt on pitää paikkansa tuohon ensimmäiseen kierrokseen, niin siellä selkeästi niitä oli enemmän tarjolla. Kyllä, kyllä. Ja helpompihan tuo on tuo takaisin. Ja kato, siellä on aika paljon elämää on tullut. Joo. Kortilla. Niko Rättyä muun muassa pumpannut itsensä tuonne 4. sijalle. Ja vaatimattomasti 8. sijaa noussut ylöspäin. Joo. Ja on siellä monta tuttua nimeä ja muutamia vähän vieraampiakin. Kyllä. Joo. Kyllä nyt on selkeästi tänään on lähdetty pelaamaan. Jännityksellä odotan, mitä tulee olemaan lopputulokset takaisin jälkeen. Joo, samoin. Kiitoksia, kun katsoit tämän videon. Kiitoksia meidän yhteistyökumppaneille myöskin. Käykää myöskin liittymässä meidän Patreonin patreon.com/discgolffinland, sillä 17 väylän jälkeen arvotaan meidän Patreon-jäsenten kesken yksi kiekko. Ei muuta kuin hyviä heittoja.